semmoinen vähän kylämäinen sommitelma. Ikään kuin pieniä rakennuksia, jotka on sitten muodostaa sellaisen miljöön. Lapsiin luotetaan, niille annetaan vastuuta ja niitä kohdellaan niin kuin pieninä aikuisina, mutta se ei kovin usein heijastu siihen arkkitehtuuriin nykypäivänä. Se on aina ennen heijastunut. Jos katsoo 100 vuotta vanhoja rakennuksia, jotka on tehty kouluiksi, niin ne näyttää hyvin erilaiselta kuin koulut nykyään. Ja ehkä me tavoiteltiin enemmän sellaista tiettyä arvokasta tunnelmaa siinä, joka voisi säilyä sitten vaikka tuleville sukupolville. Että kun tehdään koulua, niin tehdään kuitenkin sitä rakennusta ihan kaikille, niin lapsille kuin aikuisillekin ja vanhuksille. Se on ollut mulle jotenkin tärkeää, että voisi suunnitella sellaisia rakennuksia, mitkä ei välttämättä niin kuin alleviivaa hirveästi mitään. Ja koulusuunnittelussa pikkasen liian helppo ratkaisu ehkä se, että läiskitään jotain värejä tai jotain muuta vähän niin kuin joskus älytöntäkin. No ehkä se, miten niin kuin toivoisi itse, että pystyisi toimimaan arkkitehtina, on nimenomaan se, että on olemassa niin valtava määrä hyviä ratkaisuja, jotka on todettu niin monta kertaa toimiviksi ja joista itsekin niin kuin pitää tai nauttii, niin ehkä mä haluaisin toimia silleen, että tavallaan niin kuin arkkitehtinen koittaa löytää jonkunlaisen synteesin jo olemassa olevista hienoista aiheista. Ja se niin kuin persoonallinen ilmaisu, mikä on kuitenkin oleellista arkkitehtuurissa, ne syntyy tavallaan siitä niiden aiheiden työstämisestä ja käsittelystä, eikä välttämättä siitä, että keksii jotain kokonaan uutta. Mitä yksinkertaisempaa muodonantoa on, tietysti sitä enemmän siinä on tilaa tulkinnoille ja omille mielikuville. Sitten jos arkkitehtuuri on taas hyvin sellaista spesifiä ja tavallaan jonkun tietyn arkkitehdin henkilökohtaista fantasiaa, niin silloinhan on helposti sitten arkkitehtinä aika yksin, että ei välttämättä muut voi aluksi olla uteliaita, että mikä tämä juttu on. Mutta sitten jos et sä puhu sellaista niin kuin samaa arkkitehtuurin kieltä, mitä on kaikenaikaisemmat sukupolvet puhunut niin kauas kuin voi kuvitella, niin lopulta sitten on ehkä aika yksin kuitenkin. Ja se on mulle entistä tärkeämpää koko ajan, että voisi jotenkin päästä siihen niin kuin syvällisesti siihen jatkumoon kiinni, eikä niin paljon välttämättä nosta esiin jonkunlaisena niin kuin yksilönä. Toki se on niin kuin osa arkkitehdin työtä, mutta ehkä kaikkein tärkein aspekti nyt kuitenkin tässä ammatissa on se, että me ollaan todellakin osa sellaista hyvin pitkää jatkumoa.